Joo, mä tässä vähän tässä aamulla lueskelin Raamattua, mä luin apostolien tekoja ja psalmeja, ja täällä tuli niin hyvä psalmi taas vastaan, että mä haluan jakaa sen teille, mä haluan lukea sen teille myös. Tää oli niin hyvä. Psalmi 111, se kuuluu näin. Halleluja, minä kiitän Herraa kaikesta sydämestäni, hurskasten kokouksessa ja seurakunnassa. Suuret ovat Herran teot, kaikkien niiden tutkisteltavat, jotka niitä rakastavat. Kunnialliset ja korkeat ovat hänen työnsä, ja hänen vanhurskautensa pysyy iankaikkisesti. Hän on säätänyt ihmeellisten tekojensa muiston. Armollinen ja laupias on Herra. Hän antaa ruuan pelkääväisillensä, hän muistaa liittonsa iankaikkisesti. Hän ilmoitti kansallensa tekojensa voiman, hän antoi heille pakanain perintöosan. Hänen kättensä teot ovat totiset ja oikeat, luotettavat ovat kaikki hänen asetuksensa. Ne pysyvät järkkymättä aina ja iankaikkisesti, ne ovat tehdyt totuudessa ja oikeudessa. Hän lähetti kansalleensa lunastuksen, sääti liittonsa ikuisiksi ajoiksi, pyhä ja pelättävä on hänen nimensä. Herran pelko on viisauden alku, hyvä ymmärrys kaikille, jotka sitä noudattavat. Hänen ylistyksensä pysyy iankaikkisesti. Varsinkin mun mielestä tämä viimeinen jae tässä psalmissa 111 eli jae 10. Herran pelko on viisauden alku. Niinpä, hyvä ymmärrys kaikille, jotka sitä noudattavat. Hänen ylistyksensä pysyy iankaikkisesti. Tosi hyvä psalmi. Että jos joskus luet Raamattua, etkä oikein keksi, että mitä sitä lukisi, niin aina psalmit on hyvä vaihtoehto. Ne on aina niin hyviä. Joo, ei mulla muuta. Kiitos kun katsoit.